Se on kala. What is there? It's a piece of a rock. There's so many pieces of rock. I don't know why. Mun nää ihan noin kiviä, mä oon siitä ihan vähän ihmeissänyt. Kivet on siistei. Ihmiset käy halailee tommosia kivejä tai yhteiskuvia. Vai mitä? Vittu mikä haju tää oli tehty. Hyvä vastaus. Mä vaan parannan niitä. Tosta pääsee. Siinä näemme geneerisen 3000 vuotta sitten rakennetun mandariinin. Se on säilynyt hyvin pitkään tämmöisellä asuinalueella. Magic! Magic trick. Ja nyt me lähdettiin. Se oli ihan kiva. Oli mahtavan näköistä. Pitää kyllä ostaa semmonen kiinalainen, mikä se on se auto? Mikä se on? Kiinalainen. Mikä? Se auto ilman raikasti. Aha. Se timantti. Niin, semmonen timantti. Niin. Ihan sikanätti. Mä kumminkin hankin auto heti kun me tullaan Suomeen. Onks Calvinkin täällä? Se auto on tossa. Sun edessä. Mutta ei oo sama rekkari. Muistat se rekkari vai? Joo. Mutta tää Stalker. Tiger Hill oli ihan älyttömän siisti mesta. No, mä oisin kyllä halunnut ostaa jostain noista Tiger Hillinkin noista kojuista tai... Mut kai se riittää, että me niinku vedetään tosta kävelään niinku... Varmaan joku päivä voidaan käydä siellä uudestaan. Katso ensi kerralla ne kojut läpi. Jep. Ei, nyt me kävelään näitä kojuja hitaasti. Tää herra soittaa hyvää rytmiä täällä. Kolikoita. Onks nää? Tässä on, hei tossa on noita silkkimekkoja. Jep. No hei. 10 sikareita, ihan varmaan hyvän näköisiä. Laatuu. Hyvän näköisiä sikareita. En kyllä osta. Noin sateenvarret on kyntä. Naiset käyttää vaan viukkoa, ei miehet käytä. Vanhaan samurai-aikaan käytti. Yeah. We have been to the other side. No, pois. Me ollaan menossa johonkin syömään. Meillä on varattu joku sakkamesta. Spicy food la. Joo, ihan
Siellä on ihan älyttömän lafu. Teemu lemppari. Just. Meikäläisellä ei oikein tulinen ruoka uppoo. Alastaan jos uppoo, niin se tulee samalla minuutilla sieltä toisesta päästä ulos. No, tässä on meidän aamulla muistutettiin, mitä se tulinen ruoka tekee se vatsalle ja perseen reiälle suoraan. Pepeelle. Niin. No katsotaan, meillä on tää lohikäärme, niin syökseekö lohikäärme tänään tulta? Onks nimestä jotain hyötyä? Calvin ei oo vieläkään vienyt mua syömään niin tulista ruokaa, että mä itkisin. Sä lupasit, että se vie mut syömään niin tulista ruokaa, että mä itken, niin sitä ootessa. Ja jos täällä on Sushi on yksi suosituimmista ravintolaista sen tulisuuden takia, niin toivottavasti se on sitten myös se, mitä sanoit, että se on. Kai porkollista nenäliinoa, koska räkä tulee valuu. Mä en toivo sitä, mut... Onks sun nenäliinoa? Oh. No, vedä sä sit sitä leväkeittoa. En mä nyt tarvii. Jaal. Ei nyt, kun siellä ravintolassa. No voi helvetti. Kiitos Teemu. Kiitos Teemu. Ette saa enää. Ette saa enää. Kiitos Teemu, sulla on aina tosi hyviä ideoita. Kiitti. Sä oot aina niin innovatiivinen ja sulla on tosi hyviä ideoita. Haista paska. Kiitos. Ihan suoraan sanottuna. Mut joo. Katsotaan, päästään kohta sinne. No, spring water, only one.